Hei, olen Sarah. Tänään luen teille Camilan tarinan, jonka otsikko on tämä. Viikkoa ennen joulua kuulin, että perheeni aikoi käyttää minua lastenhoitajana vieraiden lapsille. Joten muutin suunnitelmiani. 24. joulukuuta äiti soitti ja kysyi, missä olet? Nauroin ja neuvoin häntä olemaan odottamatta minua ja catering-palvelua. No, mennään sitten. Nimeni on Camila ja olen 27-vuotias. Työskentelen data-analyytikkona vakuutusyhtiössä ja ansaitsen rehellisesti sanottuna melko hyvin. Tarpeeksi hyvin vuokratakseni oman asunnoni ja jäädäkseni vielä rahaa hauskoihin juttuihin. Useimmat ihmiset sanoisivat, että minulla on kaikki hyvin, mutta kerron teille osasta elämääni, joka tekee minut täysin hulluksi. Asun noin 30 minuutin päässä vanhempieni talosta. He ovat hyviä ihmisiä, älkää ymmärtäkö väärin, mutta joskus he käyttäytyvät kuin olisin vielä 15-vuotias eikä aikuinen nainen, jolla on oma asunto ja ura. Käyn heidän luonaan melko säännöllisesti, koska he ovat perhettäni. Mutta nämä vierailut eivät ole enää kovin rentouttavia. Siskoni Maria on 6 vuotta minua vanhempi. Hän on 33-vuotias ja hänellä on 2 lasta, Tommy, joka on 8-vuotias, ja Sofia, joka on 6-vuotias. Maria meni naimisiin miehensä Rickin kanssa noin 10 vuotta sitten, ja he näyttävät olevan onnellisia, mutta tässä on asia, joka on vaivannut minua jo kuukausien ajan. Joka lauantai, poikkeuksetta, Maria ilmestyy asuntooni noin kello 9 aamulla molempien lasten kanssa. Hän ei soita etukäteen, hän ei kysy, onko minulla suunnitelmia. Hän vain ilmestyy ovelleni leveä hymy huulillaan ja sanoo jotain tyyliin, hei Cam, lapset ovat niin innoissaan, että saavat viettää päivän suosikkitätinsä kanssa. Ja sitten hän on poissa. Hän suutelee lapsia hyvästiksi ja sanoo minulle, että palaa illalla kello 20 tai 21. Sillä välin Rick ja Maria lähtevät viettämään aikaa kahdestaan, katsomaan elokuvia, hienoihin ravintoloihin, ostoksille, mihin ikinä heillä on mielensä. Ja minä jään 2 hyperaktiivisen lapsen kanssa 12 tunniksi. Yritin puhua Mariasta tästä ehkä 3 kuukautta sitten. Istuin keittiössäni sunnuntai-aamuna, uupuneena jälleen yhdestä koko päivästä lastenvahtina, kun päätin, että nyt riittää. Soitin hänelle ja yritin olla ystävällinen. Hei, Maria, voimmeko puhua lauantai-asiasta? Rakastan viettää aikaa lasten kanssa, mutta toivoisin, että voisimme sopia aikataulun, jossa saisin joitain viikonloppuja itselleni. Hiljaisuus puhelimen toisessa päässä oli korvia huumaava. Sitten hänen äänensä muuttui loukkaantuneeksi. Camila, en voi uskoa, että olet niin itsekäs. Tätä perhe tekee toisilleen. Rick ja minä työskentelemme niin kovasti koko viikon, että meillä on tuskin lainkaan aikaa yhdessä. Sinulla ei ole lapsia. Sinulla ei ole miestä. Mitä muuta sinä muuten teet lauantaisin? Yritin selittää, että haluaisin ehkä tavata jonkun tai viettää aikaa ystävien kanssa tai vain rentoutua oman raskaan työviikon jälkeen, mutta Maria ei suostunut kuuntelemaan. Olet naurettava. Tommy ja Sofia rakastavat sinua ja olet käytännössä heidän toinen äitinsä. Muutama viikko myöhemmin päätin kokeilla eri lähestymistapaa. Menin vanhempieni luokse sunnuntai-illalliselle ja otin asian esille äidin ja isän kanssa. Ajattelin, että he saattaisivat ymmärtää minun näkökulmaani. Äiti, haluaisin puhua sinulle yhdestä asiasta. Rakastan Tommia ja Sofiaa, mutta minusta tuntuu hieman raskaalta huolehtia heistä joka lauantai. Mietin, voisimmeko Maria ja minä sopia jonkinlaisesta vuorottelusta tai jotain. Isäni tuskin nosti katsettaan lautaseltaan. Camila, nuo lapset ovat perhettä. Perhettä autetaan, mutta äiti oli se, joka todella sai minut liikuttumaan. Hän laski haarukkansa ja katsoi minua pettyneenä. Kultaseni, olen kasvattanut sinut paremmin kuin tähän. Maria työskentelee kovasti ja ansaitsee viettää aikaa miehensä kanssa. Sinä olet sinkku. Sinulla ei ole samanlaisia vastuita kuin hänellä. Ja rehellisesti sanottuna, Tomin ja Sofian hoitaminen on paras valmistautuminen, mitä voit toivoa. Kun menet naimisiin ja saat omia lapsia, olet kiitollinen kaikesta tästä kokemuksesta. Mutta äiti, entä jos haluan mennä treffeille? Entä jos haluan mennä ulos ystävien kanssa lauantaina? Minusta tuntuu, että en koskaan saa taukoa. Maria puuttui keskusteluun ennen kuin äiti ehti vastata. Voit mennä treffeille perjantai- tai sunnuntai-iltaisin.
ja ystäväsi voivat viettää aikaa sinun ja lasten kanssa. Se ei ole niin monimutkaista, Camilla. Isä nyökkäsi, siskosi on oikeassa, perhe on aina etusijalla. Tunsin itseni niin turhautuneeksi, että mä olisin voinut huutaa. Sen sijaan hymyilin vain ja sanoin ymmärtäväni, mutta en ymmärtänyt. Tunsin, että he kaikki pitivät minua vain ilmaisena lastenhoitajana. Ikään kuin aikani ei olisi merkityksellistä, koska en ollut naimisissa ja minulla ei ollut lapsia. Aloin kantaa kaunaa heitä kaikkia kohtaan. Vanhempiani, koska he asettuivat Marian puolelle edes miettimättä, miltä minusta tuntui. Mariaa, koska hän käytti minua hyväkseen. Ja rehellisesti sanottuna, aloin jopa vihata lapsia hieman, mikä sai minut tuntemaan oloni kauheaksi. 3 viikkoa ennen joulua olin töissä yrittämässä keskittyä data-analyysiprojektiin, kun puhelimeni soi. Se oli äiti. Hei, kultaseni, soitan joulun takia. Meillä on tänä vuonna isot juhlat. Linda-täti tulee 3 lapsensa kanssa ja Mike-setä ja Sarah-täti 2 lapsensa kanssa. Ja tietysti Rickin vanhemmat ja hänen veljensä perhe ovat myös paikalla. Se tarkoittaa 4 lasta lisää. Laskin nopeasti päässäni. Siellä olisi paljon ihmisiä. Kuulostaa kivalta. Äiti, mitä haluat minun tuovan? Itse asiassa siksi soitan. En usko, että pystyn kokkaamaan niin monelle ihmiselle yksin. Toivoisin, että voisit tilata ruokaa ravintolasta. Hanki jotain hyvää catering-ruokaa, jotta kaikilla on tarpeeksi syötävää. Sydämeni painui hieman. Catering niin monelle ihmiselle ei tule halpaksi. Kuinka monesta ihmisestä on kyse? Noin 25 yhteensä. Tiedän, että se on paljon pyydetty, mutta sinulla menee niin hyvin työssä ja me muut olemme vähän taloudellisissa vaikeuksissa juuri nyt. Halusin kieltäytyä. Halusin sanoa hänelle, että se, että minulla on hyvä työ, ei tarkoita, että minun pitäisi maksaa kaikkien muiden jouluateria. Mutta kyse oli perheestä ja joulusta, ja kuulin stressin hänen äänessään. Hyvä on, äiti. Hoidan catering-palvelun. Voi, kiitos paljon, kulta. Olet niin hyvä tytär. Lähetän sinulle listan kaikkien suosikkiruokista. Kun olin lopettanut puhelun, istuin työpöydän ääressä taas turhautuneena. $2,000 jouluateriasta, jonka suunnitteluun tai valmistamiseen en edes osallistuisi. Mutta tukahdutin tunteeni ja sanoin itselleni, että se oli vain kertaluontoinen juttu ja se tekisi kaikki onnellisiksi. Tein catering-tilauksen Romanon ravintolaan. Olin maksanut $200 ennakkomaksun ja yritin olla ajattelematta lopullisia kustannuksia. Työ piti minut kiireisenä ja rehellisesti sanottuna odotin innolla kerrankin suurta perheen joulua. Sitten, täsmälleen viikkoa ennen joulua, puhelimeni soi, kun olin toimistossa viimeistelemässä data-analyysiraporttia. Rouva Martinez, tässä on Sarah Romanos ravintolasta. Soitan jouluaaton catering-tilauksestanne. Hei Sarah, mitä kuuluu? Olen todella pahoillani, mutta meillä on ongelma yhden ruokalajin kanssa. Hunajalla glaseerattu kinkku, toimittajamme on kohdannut ongelmia, emmekä pysty toimittamaan sitä. Haluaisimme tarjota paistettua kalkkunaa korvaavana ruokalajina samaan hintaan. Sopisiko se teille? Olin hieman pettynyt, mutta yritin pysyä positiivisena. Annan perheeni miettiä asiaa. Voinko soittaa teille takaisin? Tietenkin. Ilmoittakaa meille mahdollisimman pian, jotta voimme viimeistellä kaiken. Kun olin lopettanut puhelun, yritin heti soittaa äidille suoraan vastaajaan. Sitten isälle, sama juttu. Yritin seuraavaksi Mariaa, mutta hänen puhelimensa meni myös suoraan vastaajaan. Oli kuin heillä kaikilla olisi ollut puhelimet pois päältä juuri sillä hetkellä, kun minun piti saada heihin yhteyttä. Päätin ajaa vanhempieni luo töiden jälkeen, jonkun piti olla kotona. Ajoin heidän pihalleen noin kello 18.15 ja avasin oven avaimellani kuten aina. Talossa oli lämmin ja tuoksui äidin tavalliselta illalliselta, luultavasti paistilta tai joltakin vastaavalta. Olin juuri aikeissa huutaa, kun kuulin äidin äänen olohuoneesta. Hän puhui kotipuhelimessa äänekkäästi, kuten aina, kun oli innoissaan jostakin. Kuulin nimeni, mikä sai minut pysähtymään. Voi Linda. Camilla on täydellinen valvomaan kaikkia lapsia. Älä huoli heidän aktiviteeteistaan. Jähmetyin käytävään, mitä hän tarkoitti kaikkien lasten valvomisella.
Aiomme järjestää yläkerran takahuoneen elokuvien ja pelien kanssa, ja Camilla voi jäädä sinne kaikkien 9 lapsen kanssa, kun me aikuiset nautimme joulusta alakerrassa. 9 lasta. Sydämeni alkoi lyödä kovaa. Painauduin seinää vasten, koska en halunnut tulla nähdyksi, mutta en pystynyt kävelemään pois. Tiedän, äiti jatkoi nauraen. Se on kuitenkin aivan täydellinen ratkaisu. Camillalla ei ole omia lapsia, joten hän ei ole jo väsynyt hoitamaan heitä koko viikon, kuten me muut vanhemmat, ja hän on perheen nuorin aikuinen, joten hänellä on kaikki se energia. Minua alkoi oksettaa, että he olivat suunnitelleet koko jutun kertomatta minulle. Luota minuun, Linda. Tuo kaikki lapsenlapsesi. Camilla rakastaa Tommi ja Sofian hoitamista joka viikonloppu. Mitä muutama lapsi lisää 1 päivän ajaksi merkitsee? Näin kaikki aikuiset voivat kerrankin rentoutua ja nauttia, sen sijaan että juoksisivat jatkuvasti lasten perässä. Linda oli varmaan sanonut jotain hauskaa, koska äiti purskahti nauruun. Aivan. Laitamme kaikki 9 lasta yläkertaan Camillan luokse ja voimme viettää aikuisten joulujuhlia. Hyvää viiniä, oikeita keskusteluja, ehkä korttipelejä. Se tulee olemaan ihanaa. Peräännyin mahdollisimman hiljaa etuovea kohti, kädet täristen. En voinut uskoa kuulemaani. Koko tämä joulujuttu oli huolellisesti suunniteltu ansa. He odottivat minun maksavan lähes $2,000 ruuasta ja viettävän koko loman hoitamassa 9 lasta, kun kaikki muut juhlivat alakerrassa. Kuulin äidin lopettavan keskustelunsa ja sanovan hyvästit. Odotin muutaman sekunnin ja avasin ja suljin etuoven uudelleen. Äiti, olen täällä, huusin yrittäen kuulostaa normaalilta. Voi Camilla, kultaseni. Äiti ilmestyi käytävään valtavalla tekaistulla hymyllä. Mikä ihana yllätys, mikä toi sinut tänne tänä iltana? Yritin pitää ääneni vakaana. Ravintola soitti joulun ateriapalvelusta. He eivät voi enää valmistaa hunajalla glaseerattua kinkkua. He haluavat korvata sen paistetulla kalkkunalla. Sopiiko se kaikille? Se kuulostaa täydelliseltä. Kalkkuna on herkullista jouluna. Tee niin kuin parhaaksi katsot, kulta. Kävelin takaisin autolleni ja tunsin, että voisin oksentaa. Istuin ajotiellä useita minuutteja, puristin ohjauspyörää ja yritin käsitellä sitä, mitä juuri oli tapahtunut. He olivat suunnitelleet koko jutun selkäni takana. Maksaisin ruuasta, vahtisin 9 lasta ja jättäisin varsinaisen joulujuhlan väliin. Olisin jumissa yläkerrassa kuin jonkinlainen palvelija, kun kaikki muut nauttivat juhlasta, jonka olin rahoittanut. Ja pahinta oli se, miten he olivat manipuloineet minut siihen. Kukaan ei ollut kysynyt, halusinko vahtia 9 lasta jouluna. He vain olettivat, että tekisin sen, koska niin olin aina tehnyt, mitä perheeni tarvitsi, milloin tahansa he sitä tarvitsivat. Kun pääsin kotiin, tärisin raivosta. Kävelin asunnossani edestakaisin ja raivostuin minuutti minuutilta. Kyse ei ollut vain joulusta. Kyse oli siitä, miten koko perheeni kohteli minua. Ei aikuisena, jolla on oma elämä, vaan ilmaisena lastenhoitajana, joka sattui ansaitsemaan hyvin. Ajattelin jokaista lauantai-aamua, kun Maria ilmestyi Tomin ja Sofian kanssa. Ajattelin, kuinka vanhempani olivat aina Marian puolella, kun mä yritin puolustaa itseäni. Ajattelin, kuinka he saivat minut tuntemaan syyllisyyttä siitä, että halusin aikaa itselleni. Ja nyt tämä monimutkainen jouluansa. Olin täysin kyllästynyt kaikkeen. Otin puhelimeni ja soitin Romanon ravintolaan. Hei, tässä on Camilla Martinez. Tein suuren tilauksen jouluaattona. Kyllä, neiti Martinez, oletteko päättänyt kalkkunan korvaamisesta? Itse asiassa haluan perua koko tilauksen. Seuraava tauko oli pitkä. Peruuta koko tilaus. Mutta joulu on vain viikon päässä. Kyllä, peruuta kaikki. Voimme hoitaa sen, mutta hallinnolliset kulut vähennetään palautuksestasi. Saat takaisin noin $1,000. Se sopii. Peruuta tilaus heti. Selvä, hoidamme sen. Palautus näkyy 3 vai 5 arkipäivän kuluttua. Kun suljin puhelimen, tunsin outoa sekoitusta, helpotusta ja paniikkia. Olin juuri perunut 25 hengen jouluaterian, eikä heillä ollut aavistustakaan siitä. Istuin sohvalla tuijottaen puhelinta ja yritin muistaa jotain tärkeää. Sitten se valkeni minulle.
Noin 3 kuukautta sitten yliopistokaverini Jessica oli soittanut minulle ja kutsunut minut vierailulle. Jessica ja minä olimme kämppiksiä ensimmäisenä opiskeluvuotena ja pysyimme läheisinä, vaikka hän muutti Coloradoon valmistumisen jälkeen. Hän työskenteli siellä jossain teknologiayrityksessä ja julkaisi sosiaalisessa mediassa jatkuvasti kuvia vuoristovaelluksista ja hiihtolomista. Cam, sinun täytyy tulla viettämään joulua kanssamme tänä vuonna, hän oli sanonut syyskuussa puhelimessa. Perheelläni on upea mökkivuorilla. Järjestämme aina suuren joulujuhlan, jossa hiihtelemme, juomme kaakaota ja teemme kaikkea muuta. Kieltäydyin ilman hetkenkään epäröintiä. Se kuulostaa upealta, Jess, mutta vietän joulun aina perheeni kanssa. Nyt kun istuin asunnossani ja olin saanut selville perheeni suunnitelman käyttää minua palkattomana lastenhoitajana, tuo keskustelu tuntui merkiltä universumilta. Selailin yhteystietojani ja löysin Jessican numeron. Kädet tärisivät vielä hieman vihasta, mutta tunsin olevani päättäväisempi kuin kuukausiin. Camilla, voi luoja, onpa mukava kuulla sinusta. Jessican ääni oli yhtä pirteä kuin aina. Hei, Jess. Tiedän, että tämä on viime hetken juttu, mutta muistatko, kun kutsuit minut jouluksi perheesi mökille? Onko tarjous vielä voimassa? Oletko tosissasi? Se olisi mahtavaa. Kyllä, ehdottomasti. Tule. Ajamme mökille 23. joulukuuta. Pystytkö tulemaan sinne siihen mennessä? Voin ajaa sinne 23. päivänä töiden jälkeen. Täydellistä. Lähetän sinulle kaikki tiedot tekstiviestillä. En malta odottaa. Kun lopetimme puhelun, tunsin valtavan painon putoavan hartioiltani. 23. joulukuuta koitti vihdoin. Lähdin töistä aikaisin, heitin pakatut laukut autooni ja lähdin ajamaan Coloradoon. Saavuin Jessican vanhempien talolle illalla noin kello 20. Hänen vanhempansa Mike ja Carol olivat uskomattoman vieraanvaraisia. He kohtelivat minua kuin perheenjäsentä heti, kun astuin sisään. Vietimme illan pelaten lautapelejä ja nauraen. Seuraavana aamuna ajoimme kaikki heidän mökilleen. Se oli kuin joulukuvaelmasta. Viihtyisä hirsimökki, jota ympäröivät lumiset männyt. Vietimme jouluaattona päivällä hiihtäen ja palasimme sitten mökille juomaan kaakaota ja syömään illallista. Noin kello 15 puhelimeni alkoi väristä. Katsoin Jessicaa, joka istui vieressäni sohvalla. Taitaa olla aika kohdata seuraukset, sanoin. Vastasin puhelimeen. Hei äiti, Camilla, missä olet? Hänen äänensä oli terävä ja vihainen. Kaikki odottavat sinua täällä ja ruoka piti tuoda tunti sitten. Hengitin syvään, en tule jouluksi äiti. Miten niin et tule? Älä ole naurettava. Tule tänne heti. Kuulin puhelinkeskustelusi Lindatädin kanssa viime viikolla. Tiedän kaiken suunnitelmastasi laittaa minut yläkertaan 9 lapsen kanssa, kun kaikki muut nauttivat joulusta. Puhelimen toisessa päässä oli kuoleman hiljaista. Sitten äidin ääni muuttui puolustelevaksi. En tiedä, mitä luulet kuulleesi, mutta olet dramaattinen. Kuulin juuri sen, mitä kuulin, äiti. Nauroitte siitä, kuinka voisitte jättää kaikki lapset minulle, koska minulla ei ole omia lapsia. Et koskaan aio ottaa minua mukaan jouluun. Halusit vain ilmaisen lastenvahtipalvelun. Jos et tule tänne heti, tulemme sinun asuntoosi ja viemme kaikki lapset sinne. No, minä nauroin. Onnea sen kanssa, äiti. En ole asunnossani. Olen lomalla. Kuulin ääniä taustalla. Maria ja muut sukulaiset kysyivät, mitä oli meneillään. Sitten Maria otti puhelimen äidiltä. Camilla, mikä helvetti sinua vaivaa? Me kaikki aiomme rentoutua, kun sinä vahtit lapsia. Olet täysin itsekäs. Olen kyllästynyt olemaan sinun ilmainen lastenhoitajasi, Maria. Ja olen erityisen kyllästynyt siihen, että ihmiset juonivat minua vastaan selän takana. Älä odota ruuan toimitusta, koska peruin sen eilen. Nyt voit juhlia joulua ilman rahojani. Suljin puhelimen ja sammutin sen välittömästi. Jessica tuijotti minua valkoisilla silmillä. Vau, se kuulosti rankalta. Oletko kunnossa? Katsoin ympärilleni viihtyisässä mökissä Jessican perhettä, joka oli ottanut minut niin lämpimästi vastaan ja kauniita vuoria ikkunoiden ulkopuolella. Tiedätkö mitä? Olen enemmän kuin kunnossa. Olen vapaa. Pidin puhelimeni pois päältä loppuillan ja koko joulupäivän.
Ensimmäistä kertaa vuosiin minulla oli elämäni upein joulu. Kukaan ei pakottanut minua vahtimaan kenenkään lapsia. Kukaan ei odottanut minun kattavan pöytää tai siivoavan astioita. Kukaan ei kohdellut minua palkattuna apulaisena. Kaikki vain pitivät hauskaa yhdessä, ja minut otettiin mukaan kaikkeen tasa-arvoisesti. Hiihtelimme, pelasimme pelejä, katselimme elokuvia, kokkasimme yhdessä. Jessican ystävät olivat hauskoja, ja hänen vanhempansa kertoivat parhaita tarinoita. Tunsin olevani osa todellista perhejuhlaa sen sijaan, että olisin ollut nimetty palvelija. Aamulla 25. joulukuuta kytkin vihdoin puhelimeni takaisin päälle. Minulla oli 43 vastaamatonta puhelua. 15 äidiltä, 12 isältä, 8 Marialta, 5 Marian aviomieheltä Rikiltä ja 3 muilta sukulaisilta. Mutta se ei ollut pahinta. Minulla oli 27 lukematonta tekstiviestiä. Ensimmäiset olivat äidiltä. Soita minulle heti. Missä olet? Tämä on sietämätöntä. Sitten ne muuttuivat ilkeämmiksi. Olet julma ja itsekäs. Olet pilannut kaikkien joulun. Sinun takiasi koko joulu meni pilalle, koska meillä ei ollut ruokaa. Marian viestit olivat vielä pahempia. En voi uskoa, että teit tämän meille. Meidän piti juosta viime hetkellä ruokakauppaan. Meidän piti ostaa mitä tahansa jäljellä oli jossain kamalassa kahvilassa. Rickin oli lähettänyt minulle viestejä. Siskosi itkee sen takia, mitä teit. Lapset kyselevät, miksi ei ole jouluateriaa. Yksi isän viesti kosketti minua todella. Vietimme joulun kamalassa mielialassa, koska meillä ei ollut kunnolla katettua pöytää. Kaikki lapset olivat todellinen painajainen. He juoksivat ympäriinsä, melusivat ja pilasivat lomamme. Tämä on kaikki sinun syytäsi. Luin kaikki viestit, ja sen sijaan, että olisin tuntenut syyllisyyttä, aloin nauraa. Istuin kauniissa mökissä, ympärilläni ihmisiä, jotka todella nauttivat seurastani. Ja luin siitä, kuinka perheeni manipuloiva joulusuunnitelma oli täysin romahtanut. He olivat viettäneet joulun jahtaamalla 9 huutavaa lasta ilman ruokaa ja suunnitelmaa. Juuri se, mitä he olivat halunneet sysätä minulle, oli tullut heidän omaksi painajaisekseen. Jäin mökille Jessican ja hänen perheensä luokse vielä 3 päiväksi joulun jälkeen. 28. joulukuuta ajoin vihdoin takaisin asuntooni. Tunsin oloni virkistyneeksi ja rauhalliseksi tavalla, jota en ollut kokenut vuosiin. Ensimmäistä kertaa olin viettänyt loman tekemällä juuri sitä, mitä halusin tehdä. Ihmisten kanssa, jotka nauttivat aidosti seurastani. Puhelimeni oli värissyt satunnaisesti kotimatkan aikana, mutta en kiinnittänyt siihen huomiota. Arvelin, että perheeni yritti edelleen saada minut tuntemaan syyllisyyttä ja pyytämään anteeksi, mutta en ollut vielä valmis siihen keskusteluun. Seuraavana aamuna 29. joulukuuta olin keittämässä kahvia, kun joku koputti asuntoni oveen. Koputus oli aggressiivinen, ei kohtelias. Katsoin oviaukosta ja näin juuri sen, mitä mä olin odottanut. Äiti, isä ja Maria seisoivat käytävällä. He kaikki näyttivät raivoisilta. Hengitin syvään ja avasin oven. Hei, älä tervehdi meitä. Äiti työntyi ohitseni asuntoon. Isä ja Maria seurasivat häntä. Meidän on puhuttava, isä sanoi sillä ankaralla äänellä, jota hän käytti, kun olin teini-ikäinen ja rikoin kotiin tuloaikaa. Okei, sanoin ja suljin oven. Puhutaan. Äiti kääntyi minua kohti. Kuinka saatoit tehdä tämän meille, Camilla? Meillä oli 25 vierasta, jotka odottivat kaunista jouluillallista, eikä meillä ollut mitään. Ei mitään. Vieraat kysyivät, missä ruoka oli, isä lisäsi. Meidän piti kertoa heille, että catering-yrityksessä oli tapahtunut jonkinlainen sekaannus. Näytimme idiooteilta. Maria astui lähemmäksi minua. Rickin perhe luulee nyt, että olemme täysin järjestäytymättömiä. Hänen äitinsä kysyi jatkuvasti, miksi meillä ei ollut varasuunnitelmaa. Olin nolo. Ja lapset, äiti heitti kätensä ilmaan. Kaikki 9 lasta juoksivat ympäriinsä huutaen ja sotkien. Se oli kaos, täydellinen kaos. Melkein hymyilin. Vau, se kuulostaa kauhealta. Joudut vahtimaan joukkoa lapsia perheen kokoontumisen aikana. En voi kuvitella, kuinka uuvuttavaa se on ollut.
Älä viisastele meille, nuori neiti. Isä tiuskaisi. Tiedät tarkalleen, mitä teit. Kyllä, tiedän, mitä tein. Päätin, etten ole teidän palkaton lastenvahtinne ja henkilökohtainen catering-palvelunne jouluna. Olet tyttäremme. Äidin silmät täyttyivät kyynelistä. Sinun pitäisi auttaa perhettä. Auttaa perhettä? Totta kai, mutta te ette halunneet apua. Halusitte, että maksan kaikkien illallisen ja sitten vietän koko loman vahtimassa 9 lasta, kun te juhlisitte alakerrassa. Se ei ole perhettä, se on hyväksikäyttöä. Marian kasvot olivat punaiset vihasta. Olet niin itsekäs. Teemme kovasti töitä koko viikon. Me ansaitsemme rentoutua lomalla, ja minä en tee kovasti töitä. En ansaitse rentoutua. Eikö sinulla ole lapsia? Hän huusi. Et ymmärrä, kuinka vaikeaa se on, olet oikeassa. Minulla ei ole lapsia, mikä tarkoittaa, että joulu ei tarkoita sitä, että huolehdin muiden ihmisten lapsista. Sen pitäisi tarkoittaa sitä, että perhe viettää aikaa yhdessä. Äiti itki. Nyt sinun takiasi emme voi enää koskaan näyttää kasvojamme noille sukulaisille. Kaikki pitävät meitä kauheina isäntinä. Linda-täti sanoi, ettei tule enää koskaan tänne jouluksi. Mike-setän perhe lähti aikaisin. Isä lisäsi. He sanoivat, että tilanne oli liian kaoottinen, eivätkä he voineet nauttia olostaan. Rickin veli kysyi minulta, onko perheellämme aina tällaisia katastrofeja. Maria sanoi, en tiennyt mitä sanoa, katsoin heitä 3, vanhempiani ja siskoani, jotka seisoivat olohuoneessani ja syyttivät minua omasta huonosta suunnittelustaan ja manipuloinnistaan. Tiedätkö mitä? En välitä, sanoin lopulta. En välitä siitä, että joulu teille meni pilalle. En välitä siitä, että vieraat lähtivät aikaisin. En välitä siitä, että olitte noloissa tilanteissa. Kuinka voit sanoa niin? Äiti kuiskasi, koska olet käyttänyt minua hyväksi vuosia, ja nyt olen saanut tarpeekseni. Joka lauantai Maria jättää lapsensa minulle kysymättä. Joka loma odotat minun maksavan kaikesta. Laittavan ruokaa, siivoavan tai hoitavan lapsia. Et ole kertaakaan kysynyt, mitä minä haluan tai miltä minusta tuntuu. Olemme perheesi, isä sanoi. Perhe ei manipuloida toisiaan. Perhe ei juonittele toisten selän takana huijatakseen jonkun hoitamaan lapsia ilmaiseksi. Äiti suoristi selkänsä ja pyyhki silmänsä. Hänen äänensä kylmeni. Hyvä on. Jos niin ajattelet, niin se on sitten siinä. Emme enää kutsu sinua mihinkään perhejuhliin. Emme ota sinua mukaan lomailusuunnitelmiin. Voit olla yksin. Hyvä, sanoin epäröimättä. Kaikki 3 tuijottivat minua, kuin minulla olisi kasvanut toinen pää. Et tarkoita sitä, Maria sanoi. Tarkoitan ehdottomasti sitä. Olen kyllästynyt siihen, että minua kohdellaan perheenpalvelijana. Minulla on oma elämäni ja aion alkaa elää sitä. Tulet katumaan tätä, äiti sanoi. Kun olet vanhempi ja yksin, tulet katumaan, että työnsit perheesi pois. Ainoa asia, jota kadun, on se, etten puolustanut itseäni aikaisemmin. Isä osoitti ovea. Mennään. Hän on tehnyt valintansa. He kävelivät kohti ovea ja äiti kääntyi vielä kerran. Älä tule itkemään meille, kun tajuat, mitä olet menettänyt. En tule, sanoin ja tarkoitin sitä. Kun he olivat lähteneet, istuin sohvalla täysin hiljaa noin 10 minuuttia. Sitten otin puhelimeni ja mä estin kaikki heidän numeronsa. Seuraavien päivien aikana sain puheluita muilta sukulaisilta, jotka yrittivät häpäistä minut. Linda-täti soitti kertoakseen, että olin kiittämätön. Mike-setä sanoi, että särjin äidin sydämen. Rachel-serkku sanoi, että minun pitäisi pyytää anteeksi. Suljin puhelimen jokaisen heistä. Siitä joulusta on nyt kulunut 2 kuukautta. En ole puhunut vanhemmilleni tai Marialle sen jälkeen, kun he tulivat asuntooni sinä päivänä. Sukulaisilta, jotka edelleen soittavat, tiedän, että äiti ja isä haluavat sopia asiat kanssani, mutta he eivät tiedä, miten lähestyä asiaa. Kun sukulaiset kysyvät minulta sovinnosta, annan heille aina saman vastauksen. Harkitsen puhumista perheeni kanssa uudelleen, kun he ovat valmiita myöntämään, että he käyttivät minua vuosia ilmaisena lastenhoitajana, eivätkä koskaan kohdelleet minua tasa-arvoisena perheenjäsenenä. Toistaiseksi kukaan heistä ei ole valmis tuohon keskusteluun.
Mutta tiedätkö mitä? Olen onnellisempi kuin olen ollut vuosiin. Viikonloppuni ovat nyt täysin omiani. Voin nukkua lauantaisin, mennä ulos ystävien kanssa tai vain rentoutua kotona. Tapailen uutta ihmistä ja on mukavaa, että minulla on aikaa suhteelle ilman, että olen jatkuvasti päivystämässä lastenhoitajana. En tunne syyllisyyttä mistään tästä. Olen vihdoin oppinut, että perhe ei tarkoita oman onnen ja vapaa-ajan uhraamista muiden ihmisten mukavuuden vuoksi.